Joopa joo. 9. päivä tammikuuta ja on se on maanantai päivä ja ollaan matkalla tuonne Angkongiin. Pitäis käydä vähän asioilla ja samalla vois käydä siinä kaupoilla. Isommilla kaupoilla ehtimässä sitä leipää, sieltä löytyy kyllä. Tässä ei noissa pienissä liikkeissä ollut. Lopettaneet mokova koko leivän myynnin. Pamokin keskustassa kyllä olisi sitten, mutta meillä kerran tuonne Angkongiin on menoa, niin käyvään piksiisi sinne samalla. Tässä on pari tuntia aikaa, kello on 11, niin ennen kuin lähdetään hätistämään lintuja tuolta pellolta pois taas. Sikäli mikäli niitä on. Eilenkään niitä ei hyvinkään paljon ollut kyllä. Tai tässä on ollut pari päivää, että ei oikeastaan juurikaan lintuja ole ollut. Joku hikinen parvi silloin tällä. Mitenkäs poliisit ei oo tässä yleensä? Yleensä aina on kyllä maanantaisin tässä ratsia. Niillä on joskin jotakin parempaa tekemistä vissiin. Kun eivät oo tulleet ratsilta pitämään. Vai onko sakkomäärärahat jo täynnä? Täältä tulloo lanssi. Mä katsoin, että nyt ne poliisit on täällä pitämässä ratsiata, mutta eipä ollutkaan. Se oli ambulanssi. Siinä on Mersu ottanut vähän erikoisen aseman liikennevaloissa. En tiedä mitä meinaa, vaan kun pakkivalokin pallaa. Tai pakkivalot. Taaksepäinhän se lähti, kun liikennevalo vaihtui. Olpa hyvä, että otin vähän hajurakoa siihen. En mennyt ihan persien kiinni. Silloin on väärä vaihe päällä. Komian näköinen Mersu. Siinä olisi piksi, käypä siinä ensin. Joopa joo! Asiat on hoidettu. Tuossa sinikattoisessa rakennuksessa kävin hoitamassa vähän paperiasioita. Angkong Provincial Halli. Provinssin toimisto on siinä. Pystyy kaiken näköisiä paperiasioita siinä hoitelemaan. Jaha, täällä on liikennevaloissa taas pientä ruuhkan poikasta. Ei päästä kyllä ensimmäisillä valoilla, mutta mä näen tuosta vasemman kautta, niin ei tarvii enää valoja kärsiä oikeastaan sieltä. Muuten joudutaan odottelemaan tässä liikennevaloissa, että on vielä toinenkin kierros, ehkä kolmaskin. Taisi tulla samoihin päätelmiin tämä Teana, Nissan Teana. V6 näkyy oleva. Mikäs täällä nyt hiasta? Täällä on Sambi-auto kimmurtella. Kimmurtella on ihan miten sattuu.
Se ei kyllä katsellut peileihin yhtään. Kolmeenkymmeneen asteeseen on noussut taas lämpötila. Ja lämpöisiä öitäkin on nyt ollut. Viime yönä oli lämpötila 24,8, eli aamulla semmoisen lukemaan sieltä. Täällä meinaa käydä ahtaaksi. Autoja on parkissa joka puolella. Nuo kääntyvät peilit on monesti näillä kapeilla kujilla, kun parkkeeraa, niin on kyllä hyvä lisävaruste. Aika monesti mennään ihan kylkeä viistäen autot täällä. Siinä on vaarassa, että peilit särkyy. Tuollainen kapea tötterö, mikä tuli vastaan, niin se olisi kätevä. Täällä pienillä kujilla suhaillessa. Siinä olisi kanagrilli ja 10 patilla tikku. Tuo on kyllä vähän ajeloa syntakeettomasti tuo 3PP-auto. Vaikka miten saat. Siitä me päästään kääntymään kotia päin. Näkyy Bangkokin kyltti, niin sinne myös uhautetta. Niin kuin huomasitte eilen, kun puhuin siitä rokotepakosta, niin aina kun täällä tullaan Taimaassa jotakin tämmösiä uusia asioita, niin vaikka se sanotaan varmana uutisena jotain, niin ei ole tässä maassa mikään niin varmaa kuin epävarma. Vaikka ne lähetti lentoyhtiöille sen kirjelmä, että vaan rokotetut pääsee maahan, niin nyt ne taas puhuu ihan muuta. Että tosiaan testataan sitten täällä päässä, jos ei ole rokotusta. Taikka ei ole alaikäinen, taikka jos ei ole lääkärin todistusta siitä, että ei voida rokottaa. Siinä oli komia ohitus. Niin ne vaan männöi ne asiat täällä, seuratkaa niitä matkanjärjestäjiä ja lentoyhtiöiden tiedotuksia siellä päässä. Voin kertoa, että täällä päässä se on varsin sekaavata. Sekaavata tuo tiedotus. Siinä männöi riisimakanata. Aika hyvin on levitetty tuo kuorma-auto, mutta se on kevyttä tavaraa. Varmaan pysyy ihan painorajojen rajoissa tuo kuorma. Kun ohi ostaa juotavata ja janottaa kyllä, niin täytyy käydä tuosta Seiskasta vähän hakemassa. Leipää löytyi kyllä, siellä oli tuommoista oikein koko hyvä leipääkin. Otin kokkeeksi pussin sitäkin. Ja sitten tuota tavallista vihreätä, mikä on olevinnan koko jyvää, mutta ei sekään oikein hyvä ole. Farmhausin leipää.
munkki mennään näköjään taipaleellaan siinä. Minnekä lie on vaeltamassa. Ostin tuommoisen, kun noitten hyttysavujen kanssa pelannut, niin kahtelin vähän, että olisiko semmoista, mitä Suomessakin on näitä hyttyskarkottavia, mikä pannaan niitä tyynyjä, mutta ei ollut ainakaan tuossa kaupassa, mutta ostin tuommoisen peikonin merkkisen systeemin ja siinä on jotakin tuommoista nestettä, mitä vaihdetaan tuommoinen täyttöpullo siihen aina. Aina eikä ollut kallis, 300 patia yhden täyttöpullon kanssa. Elikkä, mitä siitä tullut? 100 patia kun on 270, niin sitten tulo 7,5, vähän reilu 8 €. Tullut hintaa sille laitteelle. Täytyy, mä näytän illalla minkälainen se vehe on. Ja jos se toimis noitten itikoihin kanssa, en tiedä. Se on semmonen, pannaan töpseliin, sähkötöpseliin ja nähtävästi se kärryyttää jotenkin sitä nestettä sieltä. Sen tarkemmin sitä tutkinnon, mutta semmonen vehe se on. Sinne vilahti tasoon sähkömopollansa. Se käy tuosta talosta aina hakemassa noita muovipurkkia ja pulloja. Siinä on tuommoinen pikkupaari tuossa vieressä, niin ne aina antaa tasonille tyhjiä pulloja ja purkkia. Saa tasoon käydä myymässä. Kuka ei tiedä, ei ole aikaisempia videoita katsellut, niin tasoonhan on se vanha ukko yli 90, mikä asuu tuolla entisessä Anoppilassa. Kulkee vielä töissä puutarhahoitajana tuolla temppelillä. Alkaa kyllä olla niin huonossa kunnossa jo ukko, että niin ei varmaan kyllä kaava enää ryskähommiin pysty. Mutta ei voi halua jäädä pois työhommista. Onkohan se peräti jo 94-vuotias? Jätket makkoo keskellä tietä. Kylläpä on hännän huisketta nyt. Joo. Tein sitten vähän tämmöset tukevammat leivät tähän. Kerennä syyä oikein kunnolla tänään, niin iltapäiväkahville vähän tukevampaa leipää. Tämä on hyvää leipää. Löytyy Pixiistä. Tässä on vaikka minkä näköisiä siemeniä ja jyviä täällä seassa. On hyvää. Siellä on sulatejuustoa ja kinkkua ja tavallista juustoa ja kurkkua tuolla leivän välissä. Ei se tietenkään suomalaista ruisleipää hakkaa, mutta aika hyvin kuitenkin pärjää sillekin jopa. Sitä saa noista paikallisista Pixiä kaupoista. On joka Pixiistä löytyy. Ne leipoo siinä paikan päällä. Tämäkin oli vielä ihan lämpöinen tää leipä, kun sen ostin. Tuossa tuli semmonen kysymys, mikä on oikeastaan mahdotonta vastata. Paljonko tuottajalle jää näppiin niin kuin riisistä per tonni.
se vaihtelee hirveästi. Riisin hintakin on vaihdellut nyt ihan muutaman vuoden sisällä. 7000 patin ja 12000 patin välillä. Niin kuin jasmiinilla ja sitten tuota tavallisella riisillä siellä, mikähän se alahasi hinta olisi ollut, se on varmaan ollut 5000 patin paikkeilla tonni ja parhaimmillaan siellä lähellä 10000 patia tonni. Siitä tulee jo aika isoja heittoja pelkästään siitä ja sitten vaihtelu on hirveästi nuo toimenpiteet, mitä tuolla pellolla pitää tehdä, niin kuin lannoitukset ja kasvinsuojeluaineiden ruiskutukset, jos tulee jotakin tuota niin tuholaisia tai vastaavaa sinne peltoon. Tai jos joutuu välissä ruiskuttelemaan jotakin. Taimalaiset sanoo hormonia, mutta ei ne hormonia ole. Ne on niinku tämmösiä erilaisia kasvua parantavia ainesosia. Niinku ruiskutettavia lannoitteita periaatteessa. Semmosia joskus käytetään vauhdittamaan kasvua ja veen pumppailukin vaihtelee hirveästi, että minkälainen pelto ja tarviiko sitä yleensä pumpata, saako vappaalla ja kuinka paljon sitä tarvii pumpata, saattaako ja kaikki mahdolliset tämmöiset näin, niin vaikuttaa paljonko sinne viljelijän viiva alle jää. En ole laskenna niin kuin tuota niin sillä lailla niin kuin näin vuosien aikaa, että mitä sitä emännälle on jäänyt. Tähän noista kaikista emännän paperiloistahan se selviäisi, mutta en ole sitä pitänyt niin silmällä. Jää mitä jää. Mutta tästä meinasin tehdä nyt tästä pellosta, mikä viimeinen kylvö on, niin tuota, mä tiedän semmoisen laskelman, että minkälaiset kulut siinä on. Ja tuota eli paljon on menot ja sitten korjuun jälkeen ynnätään se, että paljonko vaimolle jäi näppiä ja paljonko sinne mänrahaa tuonne peltoon. Männöhän sinne tietenkin, mutta tehdään semmoinen laskelma siitä sitten, että paljonko vaimo tienasi tässä kolme kuukautta kestää tuo riisin kasvu ja noin. Nähdään sitten se, että mikä on niin kuin lopputulema. Ja muuten tuohon kysymykseen on kyllä hyvin vaikeaa vastata. Nehän männöön ne kulut periaatteessa normaalitilanteessa siellä 25-30% kohdalla, niin tuota siitä mitä sieltä tullaan kokonaisuudessaan rahaa sitten kun se myydään pois. Mutta huonomminkin on männy. Ja joskus männy jopa paremminkin. Mutta katsellaan sitä myöhemmin. Minä jatkan nyt kahvin juontia. Joo, tultiin tänne Rice Fieldille ja tein tuommoisen työkalu. Pääsee kastelemaan noita kepakoita. Vessen verran alempana hankala ottaa vettä. Tällä saa hyvin. Tää on itse asiassa minimalli. Minimalli, silloin kun kasvatin banaaneita, se on vieläkin kotona. Siinä on semmonen 3 metrin varsia. Voi olla 2-3 kertaa näin iso purkki kuin tämä, mutta tällä nyt koostutellaan noita tikkuja ihan hyvin tälläkin. Täytyy laittaa tää tänne johonkin piiloon sillä lailla, että tää ei näy, niin on sitten paikan päällä. Tarttuu pian jonkun mukaan muuten. Kyllä nyt alkoi käärmeltä loppumaan heinikot, kun otin pikkusen pöntön lepöä mukaan, niin alkaa palaamaan, kun saa isomman se alakuliekin, niin kyllä se sitten pallaa. Ei näitä kaikkia tietenkään saa palaamaan, nämä on välillä niin harvoja nämä heinikot, että niin kuin tässäkin, että ei palaa mihinkään, mutta ei sillä niin merkitystä olekaan, kun siinä näkyy kyllä, jos käärme siinä kuluuko. Sieltä lähti ihan kunnon pössäkät.
Siinä oli tuommoinen isompi tupsu. Eipä näitä oikeastaan enempää tarvii. Tuolta toiselta laajalta pikkusen otin ja tältä laajalta noita syvempiä heinikoita. Ja vähän tuolta päästä, missä se käärmekin luikki yhtenä päivänä. Niin näkööpähän ainakin sitten, jos niitä tullaan. Joopa joo! Nyt on oikeastaan polteltu ja kuloteltu, mitä poltellaankin. Tuota keskipakkaa tuosta ei viiti polttaa, vaikka siinä olisikin tuota heine. Olkoon siinä. Siitä ei oikeastaan tarvi kulkea välttämättä milloinkaan. Hoituu kaikki hommat noita välipakkoja myöten tuosta. Ja tuossa on niin korkea tuo, tai paljon tuota heinää, että hennos polttaa tuon riisin tuosta reunasta. Annetaan sen olla. Olkoon siellä vaikka kärmeksien pesää. Saavat asustaa siellä. Nämä kaikki lannotukset ja nämä hoituu näitä muita pakkoja myöten. Tuolla ei tarvi kenenkään kulkea. Pit vie vähän ylimääräistä kuormaa tuohon kotiin. Jätkät, havalle! Ne on ruvennut makkoamaan tuossa. Pai ja Piku aina makkailoo tuossa samassa kohdassa tien varressa. Päivällä eivät makkaile kotona. No kylläpä se kohta loppuu, kun alkaa kuumat ajat tulemaan, niin ei ne sitten enää sinä makkaile. Mieluummin makkailevat sitten katon alla, missä on viileämpiä paikkoja. Lähdetään käymään tuolla vaimon virmalla. Nyt on ensimmäinen päivä varmaan 3 viikkoa, että ei ole kunnon monsuunituulia. Ihan tommonen vieno tuulenvire käy. Ensimmäinen päivä pitkästä aikaa, kun kastui paita tuolla pellolla. Lämmintä on 31 astetta ja ei oikeastaan tuule, niin se alkaa olla jo semmonen keli. No nyt vähän puhaltellut. Alkaa olla semmonen keli, että kastelua paijan, vaikkei paljon mitään tekisikään. Mitä jätkä? Mitä jätkä? Tulin tähän vaimon virmalle, niin tuolla kaivinkone raivaa pusikkoa. Kauhean rytke käy. Meinaakohan siihen joku, siinä on tyhjä tontti, meinaakohan siihen joku ruveta rakentamaan taloa? Vai muuten maako puutarhaa tekevät siihen, en tiedä. Näkyy pampua menevän nurin siellä. Tuossa on helpoin tapa. Jaha, sinä tulit mun kaveriksi, niinkö? Tulitko sinä minun kaveriksi? Minä istun kyllä tähän kaveriksi, niin. Istun kyllä kaveriksi. Noin ne monesti tekee, raivaavat noita tonttia, jos ei ole mitään arvopuuta siellä, niin nuokin on ylikasvaneita pampuja, ei noilla tiedä enää mitään. Se on melkein se ainoa konsti, millä nuo saa hävitettyä. Ne on niin hyviä kasvamaan nuo pamput kyllä. Sielläpä niitä tirppiäisiä taas on. Ne sitten tykkää tästä peräpellosta jostain syystä.
tänne ne aina tullut. Tää on tietenkin vähän kaukana tien varresta, niin täällä on rauhallinen paikka. Ja tuossa on tuommoinen vähän korkea kukkula, niin se kuivaa tuo riisi tuossa, niin siellä on kuivia jyviä, niin ne tullaan sinne. Annetaanpas niille vähän lähtöjä tuolta tien varresta. Koitin niitä pommittaa, mutta eihän ne tiennyt mitään, kun olin niin kaukana. No nyt ne sitten lähti ihan ilman. Tieskö ne, että nyt kohta ruppee pommia tulemaan? Tullaankohan ne takaisin? Tullo. Silloin kun ne ei ole vielä laskeentunut tuonne peltoon, niin ne säikähtää paljon paremmin. Se varmaan kaikuu tuolla ilmassa tuo paukku ihan eri lailla. Ei tarvinna riitsalla ampua nyt. Joopa joo. Otetaanpas tuohon kantaa vähän tuohon asiaan nyt tämä, kun oli tämä farssi näitten koronarokotuksien ja rokottamattomuuksien takia taas täällä, missä on perinteisesti souvettu ja huovattu, ja nyt on taas huovattu toiseen suuntaan. Minäpäs luen täältä yhden kommentin mikä hyvin kuvastaa tätä tilannetta. Lentoyhtiöille oli lähetetty semmonen ilmoitus täältä Taimaan päästä, että niiden pitäisi tarkastaa sitten, että kaikki on rokotettuja. Ja sitten tuli semmonen ilmoitus, että kaikki ei tarvikaan olla rokotettuja, mutta rokottamattomat sitten tarkastetaan koronatestillä Taimaan päässä kentältä. Niin tässä kommentissa minun mielestä oli hyvin, minä luen tämän ihan suoraan tämän kommentin tästä, niin hyvin kiteytetty tämä asia, että miten tämä menee. Lentoyhtiöt ei halua tarkistaa papereita, koska liian osa nopea muutos. Osa tarkastaa, ja esimerkiksi Turkissa ihmiset jääneet kentälle. Maarajalla ei mitään tarkastuksia. Taimaan lentokentillä ei valmiuksia saapumistesteihin. Taimaan lentokentillä papereita ei tarkastella. Terveysministeri peruu päätöksen. Virallinen tiedote tulossa tänään, mutta ei ole vielä ainakaan näkynä. On sitä seurana. Katsotaan, jos tuossa loppuspiikkiin mennessä jotakin tullo. Matkayhtiöt, hotellit, erittäin vihaisia viranomaisia. Tänään tulee lisää tiedotteita, jotka varmasti aiheuttavat lisää sekaannusta. Tämmöistä tämä on. Vaikeaksi männö. Siellä on liian monta seppää takoo samaa rautaa kyllä nyt taas. Tuossakin hommassa, niin kuin minä eilenkin sanoin, että älkää nuolasko ennen kuin tipahtaa, ja seurakkää niitä lentoyhtiöitä ja matkanjärjestäjien tiedotteita. Jos tätä mediakenttää täällä seuraa, niin ei varmasti saa minkäännäköistä tulosta tästäkään asiasta. Tämä on ihan perinteistä juttua, kun jotakin uutta lakia tai uutta systeemiä puljataan, missä on vähän erimielisyyksiä, niin jokainen tiedottaa omalla tahollaan ja kaikki tiedottaa erilailla, ja kohta kukaan ei tiedä, että mitä tehdään. Että kyllä se sieltä kohta vielä, kyllä se vielä siitä selviää tämäkin asia, että miten niiden reissujen kanssa käy. Jaha, tuu laitto täktäkin käyntiin siellä vielä. Vielä se rupesi ajaamaan peltoa, kello on 4:50. Kerkiä se tunnin vielä siellä touhuta. Mutta tosiaan tämmöstä. Katsotaan, jos sieltä vielä virallinen tieto poksahtaa. Ja tämähän on tämä minun tiedottaminen aina, se on päivän vanhaa, se ei ole just sen hetken tietoa, mitä kun tämä video tulee ulos, niin mitä minä tänään nauhoitan, niin se tulee huomenna ulos, koska
ei mulla ole aikaa. Mulla ei ole aikaa sillä lailla tehdä, että mä nauhoittaisin yhdessä päivässä ja julkaisisin yhdessä päivässä. Niin tuota, sen takia se männö näin. Siinä on kuitenkin oma touhussa sekin, että se video saapi sitten valaampi. Mutta palaillaanpas kohta asiaan. Jaha, täällä on naapuriukon täktäkki parkissa, missä hän itse uukki. Näkyy olevan tuolla peltosan laajalla. Tämä on se ukko, mikä on vaimolta vuokras nuo pellot, mitä tuolla eessä näkyy. Ei oo vielä kylmetty. Joopa joo! Kotosalla ollaan. Käännetäänpäs tuota näyttöä vähän, että... No. Nyt. Näkö ihteessä, että siellä on nauhoitus edes päällä. Joskus pitänyt pitkän pulina. Pitkän pulina eikä ollut koko nauhoitus päällä. Mutta joo, siihen tuli varmistus nyt tuossa. Tuossa. Melkein pari tuntia sitten. Siihen asiaan, että niitä koronatodistuksia, nyt rokotustodistuksia ei tarvita. Ja siellä on varapääministeri ja terveysministeri antanut lausunnon, että astuu voimaan välittömästi tämmöinen käytäntö. Ja pitää tietenkin muistaa, että kaikki nämä, mitä tässä ennenkin on ollut, niin niihinkin on tullut varmistus. Vähän niin kuin tuuliviiri toimintaa ja ajattelematonta päätöstä. Dannyin tuuliviiri rauhaton sopisi tähän kyllä hyvin, tähän asiaan. Siinä on varmaan monella jo mennyt pilalle lomat. Mokoman ees taas soutamisen ja huopaamisen takia, mutta tämmöistä tämä on. Ja näiden kanssa on elettävä, ei siinä auta mikään. Mutta semmoinen on nyt tällä hetkellä tilanne ja en anna mitään takkuuta, mikä se tilanne on parin tunnin päästä tai huomenna tai viikon päästä tai kuukauden päästä, mutta tämmöinen on tilanne tällä hetkellä. Tosiaankin niin välittömästi käyttöön tämmöinen, että ei niitä todistuksia tarvita. Semmonen uutinen tuli. Ja lupasin teille päivällä näyttää, että tuommoisen vehkeen ostin. En tiedä, toimiiko miten hyvin. Miten hyvin tämä vehe? En oo ikään kokeillut. Itse asiassa kahtelin vähän semmosia, mitä Suomessakin on, missä on niitä lappuja ja kaasusäiliö, mutta ei nyt ollut semmosia saatavilla, niin tämmönen tuli vastaan. Peikkonin vehe. Siinä on ostin yhden varapullon siihen kanssa. Pullot on tämän näköisiä. Siellä on tuommoista mehua. Ja se vaan ruuvataan tuo korkki auki ja sitten tää pyöräytetään tuonne vehkeen pohjaan kiinni tuo. Mutta ei tässä ainakaan nyt ole ollut itikoita. Mitäs se lupas täällä luki jossakin? Missä se luki, kun mä tätä tavasin? Se on niin pienellä painettua ränttiä, että ei mennä edes nähdä. Se täällä jossakin on. Oliko se tässä paketissa sitten? En minä nyt sitä enää löyä. On kyllä niin pientä ränttiä, että eihän tuosta saa mitään selvää, vaikka yrittää... Tässä on se etäisyys, että millekä etäisyys tämän pitäisi toimia. On niin paljon tekstiä, että on puhelinnumeroita ja... Pralletriini on tehoaine 1,6%. En tiedä yhtään mitä semmonen on. Tuossa se on.
7-13 metriä pitäisi tuota, niin pysyä itikat loitolla. Loitolla, ja en tiedä sitten, mennäänkö ne selälleen, kun tuossa kuvassa on moskiitto selällä. Siellä olisi ollut näitä vaikka minkä näköisiä, just samanlaisia, että ne käyttää tuommoista nestettä. Nestettä, niin tuota, minä sitten otin tämmöisen, kun ajattelin, että tämä bacon, tämä baukon, on ainakin iso valmistaja, että tuota, niin voisi jollain tavalla toimiakin. Sitten oli made in China juttuja, paljon halvempia, ja tuota, ei tämäkään nyt kallis ollut, jos sen 8 euron pintaa on, niin tuossa se nyt on piuhan päässä tuossa minun jalakojen juuressa. Tämän näköinen härpäti se on. Pallaa sininen valo ja tää on vähän lämpöinen tästä päältä, että se nähtävästi vähän lämmittää tuota. Ei se oikein millekään haise. Laitoin tuohon jalakojen juureen sen, niin ajattelin, että siitä se leviää sitten parhaiten tuo mehuympäristö. Tuohan tietenkin vähän vaikeuttaa, kun täällä on aina tuuletin päällä. Tuuletin päällä, että se ei ehkä niin tasaisesti leviä, mutta se on kuitenkin tuolla niin kuin minun takana suhteessa tuohon tuulettimeen. Mikään suuntaan siitä muuten tuuli käy. Kyllä siitä käy vähän joka suuntaan pyörätä, kun sytkärillä kokeilua. Mutta joo, semmoista on. Minä kerron teille jonkun ajan päästä, kun tulee muutama päivä käyttökokemuksia, että tulooko itikoita ja toimiiko tämä tämmönen rännäli. En osso sanoa. Tulee arkaa on tuo mehu, mitä tässä on. Ei saa laittaa tuota niin kuuman lähelle. Ei saa unohtaa tuota niin töpseliin tuota niin siinä tapauksessa, että jos tuo kuivuu tuo aine tuolta ja se on kaavan siinä töpselissä, niin saattaa mennä vehjäs rikki. Mutta katsotaan nyt. Kaikkea pitää aina testata ja kokeilla. Tuli vaan mieleen siellä hyllyllä, että jos ei ostaskaan höytyssavuja, että kokeillaanpas tuommoista. Ja sekin siinä tietenkin on nyt kyllä se, että miten paljon tää vietetään mehua. Jos tämmönen on niinku purkki päivässä tää mehua, niin sitten se kyllä, tuossa ei ollut minkään näköistä, että kauanko se kestää tuo. Kestää tuo yksi pikku pullollinen tuota mehua. Se on satakunnan patia tuo. Vähän ylikin taisi olla tuo täyttöpakkaus, niin jos niitä koko ajan saa olla ostavassa, niin sitten hyttyssä, mutta tullaan kyllä takaisin, mutta testataan. Mutta tälle päivää tässä ei ole oikeastaan enemmän. Kello on 7:15 ja lämpötilakin on laskenut 29 asteeseen jo. Ja tuota niin, me palaillaan huomenna asiaa uudella videolla. Tälle päivää, se on moro!